Ines ottaa sen. Ines sen torkuttaa. Satu, heitit sä sen taas sen sinisen, mikä oli kirjapuolella? Se oli semmoinen veto. Tässä päässä oli semmoinen. Mä heitin sen sinne jonnekin. Se on koiran. Niin. Se on koiran. Kato, kun mä yritin teidän huomioon kerran. Niin sen takia se on siellä. Kato mikä tuli. Kato. Kun ne tän kanssa leikkii joskus. Tää oli melkein sataisen. Kato, kun mä tän kerran heitin. Taas puhataan. Hei, sä et muuten saa meidän luvata ainakaan pihaa. Se on yksityisalue. Katos, meni.